Tällä kertaa tapahtumia lähestytäänkin vain ilmasta käsin. Syykin selviää jakson aikana. Nyt mennään. Sinne mennään. Nyt on rentoa. Rauhallista. Wait until me go home and tell my mom, and she come chasing you with the ripping stick, and when she hit, Lord, she never miss. See you running around with no place. Tarina alkaa uudesta kaupungista, missä jouduin pitelemään huonoa säätä ja odottelemaan muuta perhettä paikalle useamman päivän. Ehti ainakin kaupungin ravintolat, kahvilat ja museot tulemaan tutuiksi. Tired of screwing up, tired of going down, tired of myself, tired of this town. Small pond, big pond, the fish are the only difference. City out of harmony, lingering on the dissonance. Fishermen wrapping up citizens with their fishing nets. Sometimes chemical, some played old imprisonment. Dissidents laughing at themselves as if they had a voice. Acting like technology really gives them a better choice. Protect the borders as we stack up our elitism. Defeatism is what we pretend that we keep believing in. I'm straddling both lines, the quietest revolt. Politicians fake like they caring that we vote. Legalese verbose, cause if it's plain English, then that's ADD riddle, and riddle children might get it. And if they do, then you're fucked. When they know what's up, you might start seeing public servants dressed as little punks. No tie, no suit, they just looking for some truth. Campaign funds came from hacked ATM booths. Talking grassroots, man, they talking run and shoot. I just sit back and figure out what the fuck to do. And of course I want the loot. Everyone deserves the freedom first. Trying to find a balance between callous and liberal bleeding. One hand in my pocket, one fist in the air. White guy from the... Teki hyvää päästä taas liikkeelle. Seilattiin nätissä kelissä Strömin ränniä pitkin Kustavin Lootholmaan. Lootholmasta löytyi meille fribagolfia, hienoja saunoja ja kiva hiekkaranta.
Sitten olikin vaan lyhyt ränniajo seuraavaan satamaan. Parattulan Peter Jens oli yksi kesän parhaista yllätyksistä. Tarjolla oli omalaatuinen miljöö, paljon aktiviteetteja lapsille, tyylikäs terassiravintola ja hyvät saunat. Since I met you, I'm out of my mind. Can't stop dreaming about you all the time. Wanna see your face close to mine. I wanna be with you. I wanna be with you. Since I met you, I'm out of my mind. Can't stop dreaming about you all the time. Wanna see your face close to mine. I wanna be with you. I wanna be with you. Since I met you, I'm out of my mind. Can't stop dreaming about you all the time. Wanna see your face close to mine. I wanna be with you. I wanna be with you. Since I met you, I'm out of my mind. Can't stop dreaming about you all the time. Wanna see your face close to mine. I wanna be with you. I wanna be with you. Seuraavaankin satamaan piti kryssiä vastatuuleen, mutta eipä ollut pitkä matka tämäkään. Kuten meitä usein tuntuu onnistavan, myös Iniöstä saatiin viimeinen vapaa paikka Family Poti kokoiselle veneelle. Iniössä yhdistyi kivalla tavalla saaristolaisen maalaistunnelmat. Satamaan oli hiljattain rakennettu uusi sauna ja hiekkaranta aivan saunan viereen.
Ollaan tässä vaiheessa reissua Turuus. Tää pieni pätkä, mikä uupuu tästä välistä. Video johtuu siitä, että mä yritin asettaa edellisen GoPron tohon. Se tippui siitä tonne ja onnistui pomppimaan, kierimään tästä avoimesta perästä mereen ajellessamme eilen. Ja jäin siinä hölmestyneenä ihmettelemään, että sinne meni muutaman päivän materiaalit, tai no vähän pidemmänkin Ahdin studioille editoitavaksi. Jännittää vähän nähdä, tuleeko sieltä joskus matskuu meille.